Moikka! Mä oon hyvinvointiyrittäjä Heidi Ruoho ja tällä videolla mä kerron sulle, että mitkä on 4 sellaista askelta, jotka sun pitäisi ottaa, jos sä haluat vähentää suorittamista ja stressaamista sun elämässä sekä lisätä merkityksellisyyttä sun arkeen. Ensimmäinen asia on se, että sun pitää tunnistaa se suorittaminen. Sun pitää tunnistaa, että mitä sä suoritat, miksi sä suoritat, jotta sä pystyt lähteä tekemään niitä muutoksia. Toisena, pohdi sun arvoja. Pohdi, mikä on sulle tässä elämässä kaikkein tärkeintä ja miksi. Niiden arvojen johdattelemana sä pystyt tekemään päätöksiä ja valintoja elämässä, jotka vie sut lähemmäs sitä merkityksellistä arkea. Ja kolmantena, sun pitää uskaltaa ottaa ensimmäinen askel, tehdä se päätös, että sä olet kaikkein tärkein henkilö sun elämässä ja lähteä tekemään niitä hyvinvointitekoja ja niitä päätöksiä, askelia kohti sitä sun unelmaelämää. Ja neljäntenä, muista nauttia elämästä, muista nauttia matkasta ja niistä pienistä hetkistä ja pysähtyä välillä nautiskelemaan. Mä olen tehnyt aiheesta maksuttoman oppaan, vähemmän suorittamista, enemmän elämästä nauttimista, ja sen pystyt lataamaan mun nettisivuilta www.heidiruoho.fi.